Moi kaikille! Tervetuloa tänne Design Inka Marjan live-studioon. Meillä on tänään täällä vieraana Taavetti Valtamo. Moro Taavetti! Ja eilisellä videolla olikin jo vähän puhetta näistä jonglöörausjutuista, niin tänään Taavetti kertoo teille jotain vinkkejä ja näyttää vähän jotain juttuja. Ja voitte myös sitten tuohon alle kommentoida, jos teillä on kysymyksiä, niin Taavetti voi sitten teille niitä vastailla. Tervetuloa Taavetti ja ole hyvä. Kiitos, kiitos. Mun nimi on tosiaan Taave ja mä opetan teille tänään, miten jonglöörataan ja annan siihen vähän vinkkejä, miten se voisi oppia ja miten sitä harjoitella ja miten aloittaa. Mulla on tässä tämmöset jonkkapallot, nää on ostettu jostain paikasta, en muista mistä. Nää on värikkäät, nää on pehmeät, näistä on hyvä ottaa kiinni. Sulla kun sä aloitat, niin ei välttämättä oo tämmösiä, mutta alkuun voi tennispallot, kivet, jotkut hedelmät, sukka, semmoset mytyt tai jotkut olla ihan hyvät. Ja tai sitten voi netistä katsoa, että miten voisi rakentaa itse omat jonkkapallot vaikka sukista ja riisistä tai jostain ilmasta tai jos niin ilmapalloista, joo. Ja siellä on todennäköisesti nyt lapsia ja aikuisia katsomassa nämä samat ohjeet käy ihan kaikille, kun me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä. Lähdetään siitä oletuksesta, että teistä kukaan ei osaa vielä jonglöörata ja ole ikinä kokeillut sitä ja ei ole ikinä pidellyt palloja käsissään, niin mistä nämä kaksi vaikka pois. Ensimmäis... No mä näytän itse asiassa ensin, että miltä näyttää ees. Eli tältä näin näyttää jonglööraus. Kolme palloa, yksi on aina ilmassa. Ja ne menee täällä sulassa sovussa. Näin. Tää on se, mihin pyritään. Tää on ihan perus ykkösjuttu, mitä pitää oppia jonglööraaksessa. Jos tätä ei osaa, niin sitten ei osaa mitään muutakaan. Vähän niinku jos pyörällä ajoi. Jos ei osaa ajaa suoraan, jos ei osaa pysyä pystyssä, niin sitten ei kannata lähteä keulimaankaan vielä sillä pyörällä. Ja miten me voidaan tätä lähteä harjoittelemaan on se, että otetaan vaan yksi pallo eka, näin, ja lähdetään heittämään sitä kädestä toiseen. Silleen, että mä heitän sen toisesta kädestä ja otan sen toisella kiinni. Silleen, että pallo lentää suurin piirtein mun silmien korkeudelle. Ei tänne, ei tänne, eli ei tälleen, ei tälleen, vaan silleen, että se lentää kivasti ja mukavasti tuossa mun silmien korkeudella, näin. Ja ettei sitä tarvitsisi hirveästi seurata tälleen näin. Vaan mulla olisi käydä tässä näin. Ja sit mä heittelen. Okei. Eli ensimmäinen vaihe on tämä. Tätä voi toistaa vaikka 100 kertaa. Jos toistaa vähemmän, niin silloin todennäköisesti ei mene päähän sen vielä. Sitten toinen vaihe, joka alkaa olla aika lähellä jo sitä jonglöörausta itsessään, on se, että mä laitan tänne tämän sinisen pallon mun toiseen käteen ja punaisen pallon mun toiseen käteen. Ja mä heitän ja otan kiinni sille, että mulla tulee kaksi palloa käteen. Näin. Tälleen. Ja sitten mä vaikka otan taas tälleen takaisin. Näin. Eli mä heitän sen toisen pallon toiseen käteen. Ja lopulta mulla on toisessa kädessä kaksi palloa ja toisessa kädessä ei ole yhtään palloa. Ja tää tehdään molemmille puolille. Näin. Okei. Sitten seuraava on todella haastava alkuun, mutta kun tää sujuu, niin kaikki sen jälkeen on paljon helpompaa. Ja tää on se vaihe, missä usein ihmiset luovuttaa, koska se on vaikeeta, se on turhauttavaa. Mutta sit kun tää onnistuu, niin sit se jonglööraus myöskin todennäköisesti onnistuu. Eli käytännössä on se sama juttu, mitä äsken tehtiin. Eli heitetään toisesta kädestä pallo toiseen käteen, mutta nyt kun mä heitän tän pallon, täältä näin katsotaan, että tää ei peitä mun naamaa. Ja mä heitän tän pallon täältä, niin silloin kun tää sininen pallo on ilmassa, niin mun pitäis heittää tää punainen pallo sen sinisen alta tälleen. Se lentää täältä, näin. Eli tää lentää täältä. Sitten sininen pallo, mä heitän sen täältä. Ja se lentää. Käytännössä se näyttää täältä näin. Eli mä heitän, näin. Ja nyt miten harjoittelette? On se, että otatte molempiin käsiin pallot näin. Ja äsken tehtiin tätä. Niin nyt, ennen kuin tämä punainen pallo osuu teidän käteen, niin heitätte tämän sinisen pallon pois sitä kädestä, tälleen näin. Ja koetatte ottaa sen punaisen kiinni. Sininen pallo osuu lattialla. Eli toinen pallo lentää. Heitätte pois. Annatte pudota.
Ja uudestaan. Tätä pitää toistaa kans 100 kertaa. Näin. Vielä. Ja putoa. Eli toinen pallo tulee ylhäältä. Ja toinen pallo heitetään sen alta pois. Tälleen. Mä näytän vähän ylikorostetusti vielä tältä kauempaa. Eli punainen pallo ilmaa ja alta ja alas. Ja taas alta ja alas. Sitten seuraavaksi, kun äsken tehtiin sitä, että heitettiin ylös ja yksi pallo tulee alta, niin nyt koitetaankin napata ne molemmat pallot. Eli täältä tulee, pallo tulee, näin. Ja me heitetään tää sininen. Samalla me otetaan tää punainen kiinni ja sininen pallo lentää. Ja sitten me napataan se. Käytännössä se näyttää täältä näin. Eli yltä, alta, näin. Okei, okay, näin. Ja toiseen suuntaan kanssa. Eli toinen pallo tulee täältä. Ja alta heitetään ja otetaan kiinni. Näin. Näyttää helpolta, mutta se pistää teidän pään sekaisin. Sitten seuraava vaihe on se, että otetaan kolme palloa. Meidän tavoite tässä koko ajan on se, että me opetaan kolmella pallolla tämä jonkkaus, tämä liike. Niin meidän pitää ottaa se kolmaskin pallo jossain vaiheessa mukaan. Ja nyt tehdään sama liike kuin äsken, mutta silleen, että me pidetään koko ajan toisessa kädessä yhtä palloa. Ja silloin, kun teillä on kaksi palloa kädessä, niin se, jossa on kaksi palloa kädessä, niin aloittaa aina. Eli kahdella pallolla aloitetaan. Täältä mä heitän ja otan kiinni. Sama juttu kuin äsken, mutta nyt me vaan otetaan siihen se toinen pallo, se viimeinen pallo tähän yhteen käteen mukaan. Moi Kapo, nyt sit vaan harjoittelee. Mäkin koitan. Moi kaikille, täältä pieni välihuomio. Tulkaa mukaan. Täällä on nyt tämä jonkkaopetus, joka lähti siitä, että Narvan suunnan oppilailla täällä Vesilehdessä on jonglöörausta läksynä. Niin tämä on sitten vinkkinä heille ja ihan meille kaikille. Jatkas vaan, Taave. Joo. Eli se yksi pallo pysyy kädessä. Se voidaan vaikka laittaa nyt se tänne käteen. Ja se, jos on kaksi palloa, niin heittää ensimmäisen. Hop, ja alta ja kiinni. Taas näin. Näin. Ja toistetaan tätäkin 100 kertaa molemmille puolille. Mä en nyt näytä tätä 100 kertaa, koska teillä ei riittäisi hermot, mutta kokeilkaa sitten, kun olette katsonut videon. Sitten seuraava vaihe on kans tosi vaikea, mutta kun tää osuu, niin silloin te käytännössä olette oppinut sen jonglööraksen tekniikan jo. Eli nyt sama juttu. Kahdella pallolla aloitetaan ja se käsi, jossa on kaksi palloa, niin heittää ensimmäisen kerran täältä, hop. Ja sitten tää pallo täältä lähtee alta. Ja sitten voitte varmaan arvata, että kun täältä lähtee tää pallo, niin sitten ainoa mitä mun pitää tehdä on heittää se vielä kerran tuolta alta. Eli tää liike toistuu uudestaan. Kattokaa, se menee tuolta alta. Uudestaan. Päältä, alta. Eli tälleen. 1, 2, 3. Kolme heittoa. Eka heitto, toinen heitto, kolmas heitto. Ja sitten pitäisi saada vielä se kiinni. Eli näin. 1, 2, 3. Ja kiinni. Ja toisella kerralla. 1, 2, 3. Eli se aina, se pallo joka on ylhäällä, niin se heitetään se pallo sen alta. Otetaan samalla kiinni. Tälleen. Näin. Se käytännössä menee tämmöstä reittiä, ne pallot. Ja miten tätä voi harjoitella? On se, että ensin ottaa molempiin käsiin tälleen pallot ja lähtee heittämään. Yksi heitto. Okei, mä onnistuin siinä. Sitten seuraavaksi tekee kaksi heittoa. 1, 2. Mä onnistuin siinäkin. Sitten 3 heittoa. 1, 2. Oho, nyt mä epäonnistuin. Sitten mennään takaisin siihen ykköseen. Ykköseen takaisin. 1. Sitten uudestaan. 1, 2. 1, 2, 3. Ja jatkaa sitä aina niin pitkälle. Lisää aina yhden heiton, kunnes sitten epäonnistuu. Ja sitten taas menee ykkösen takaisin. 1, 2, 3 ja 5. 1, 2, 3. Oho, jos mä nyt feilasin, niin takas ykköseen. 1, 2, 3 ja 5. Noin. Ja todennäköisesti tää vie paljon aikaa. Tässä ideana on se, että te harjoittelisitte useasti ja vähän kerralla. Siitä ei ole hyötyä, jos te harjoittelette päivässä 5 tuntia.
Ja teet se vaan kerran viikossa. Mutta jos te harjoittelette joka päivä vaikka 5 minuuttia tai varti, niin sitä on paljon enemmän hyötyä jo. Koska silloin, kun ne sessiot pysyy lyhyinä, niin teakset te keskittyä niihin. Se on kivaa. Ja siihen ei tule semmoinen tylsyys mukaan. Eli mä suosittelisin, että nyt kun te olette todennäköisesti kotona aika paljon, niin vaikka aamupalan jälkeen, vartti, mainoskatkojen aikana, jos vaikka katsotte telkkaria, olette istunut sohvalla, katsotte jotain ohjelmaa, niin kun tulee mainoskatko, niin sen mainoskatkoajan otatte pallot ja kokeilette, pysyisikö ne ilmassa, tälleen näin. Ja sitten kun taas telkkari menee päälle, niin sitten takaisin tuittamaan. Tai vaikka päivällä joskus, jos teillä on joku sopiva aika, vaikka 12 aina. Niin pikkusen vaan aina palloi käteen. Niin kyllä se sieltä mulla meni, mitä mä sanoisin. Mä opin viime kesänä. Mulla meni varmaan 1-2 kuukautta, kunnes mä osasin kunnolla tän perusjutun. Tän näin. Ja sit sen jälkeen kun tän osaan, niin sit voi alkaa tehdä kaikkia temppuja. Oho. Tarvii harjoitella vielä. Eli ei kannata sillä 2 pallolla alkaa harjoitella, mitä mä näytin eilen videolla. Joo, mä meinaan sitä, että 2 palloa harjoitellaan vaan silloin, kun halutaan tavoitteellisesti päästä 3 palloon. Okei. Okay. Eli tää ei ole sinänsä jonglöörausta. On tääkin jonglöörausta, mutta tää on se nyt, mitä me halutaan oppia. 2 palloa käytetään silloin, kun harjoitellaan niitä 3 palloon johtavia vaiheita. Jos mä näytän vielä pari juttuja, jos mä saan tehtyä jotain. Eli sit kun oppii perusjutut, niin voi tehdä kaikkia temppuja. Ja sitten tässä on ihan kivaa tekemistä itselleen. Joo, katsotaan yksi vielä. Noin. Mutta mä haastan myös kaikki vanhemmat kokeilemaan tätä, koska jos teillä on aivois vielä potkua, niin teidän pitäisi siis oppia. Siis jos tämän. On, kun teillä on. Mut kokeilkaa, kyllä kaikkien pitäisi oppia. Mutta kaikille vinkkinä semmonen, mä opiskelen fysioterapiaa ja just tulin koulussa semmonen tutkimus tehtyä. Että me luettiin siis semmonen tutkimuspaperi, jossa selvisi, että ihmiset, jotka opetteli jongleuraamaan, niin niillä tuli aivoihin uusia aivoyhteyksiä ja niiden aivoista tuli parempia. Niistä tuli fiksumpia niistä ihmisistä ja niiden aivoista tuli tehokkaammat. Niin nämä tulokset ei ollut siihen verrannollisia, oppiks ne jonglööraamaan vai ei. Vaan ne oli verrannollisia siihen, että kuinka kauan ne yritti sitä. Eli jos te ette yritä oppia jonglööraamaan, niin silloin te ette opi. Mutta jos te yritätte, niin sitten te voitte oppia. Eli nyt vaan jokainen siellä keksii itselleen jotkut pallot, millä pystyisi aloittamaan. Sitten katsoo vaikka YouTubesta lisää videoita. Haastaa vanhempansa tai siskonsa tai kaverinsa mukaan. Otatte vähän pientä skabaa, että kumpi oppii ensin vaikka 10 heittoa. Sitten vaan yrittämään. Ei mulla muuta. Kiitos katsomisesta. Jos teillä nyt on jotain kysymyksiä, niin kommentteihin voi laittaa. Joo. Pistäkää kommentteihin kysymyksiä, niin Taavetti voi sitten sinne suoraan vastailla täällä Fasessa. Ja sitten tosiaan kotisivulle, mun kotisivulle valtamo.me ja sitten Design Inka Maria Facebookiin ja Inka Valtamo YouTubeen tulee tämä sama video. Ja lisää live-video on tulossa tänään, kun julkistetaan sitten sen pikku menninkäisen nimi ja jotain muutakin juttua vielä. Kiitos kun olitte mukana ja palataan linjoille. Mukavaa päivänjatkoa. Moi! Moro.